Niin, sitten Otso yrittää 6A plussaa. Pitkän ajan kiipeilytauon jälkeen, eikä paljon ole kiipeilyä edes, niin täytyy kyllä sanoa, että hyvin kyllä lähti. Oo, hienosti. Hyvä. Tosi sujuvaa meno. Vasen jalka. Hyvä. Ai, sä yletät sieltä. Hyvä. Oikee sinne kolmiolle. Sinne justias. Hyvä. Yli puolen väliä oot jo. Ei oo enää paha. Ei oo enää paljon. Hyvä. Hyvä, Otso. Hyvä, tosi hyvä. Siinä on pikkuote vasemman jalan yläpuolella. Se auttaa ehkä vähän niin siihen, jos laittaa vasemman jalan. Hyvä. Yes, hyvä. No, miltä se nyt tuntuu, kun päihitit siskon, tai niinku, päihitit tuolla toisella radalla, 6A:ssa päihitit. Mitkä fiilikset?